Tiedäksä mitä tapahtuu työmaavalvojan työmaakäynnillä? Tuu kattoo. Nyt mennään kattoon kohdetta, jossa toteutuksessa on kiinnitetty erityistä huomioon siihen, että eläminen on vähän vanhempanakin helpompaa. Tänään voitaisiin käydä kattoon, miten pesuhuoneiden lattiatyöt on valmistunut. Työmaakäyntien ja raportoinnin ajatuksena on aina se, että otetaan valokuvia. Tärkeintä on, että kaikista havainnoista tai asioista käydään työjohdon kanssa keskustelua, jos sellaisia tulee kierroksella vastaan. Raportit saadaan lähteen työmaalta reaaliaikaisesti heti kierroksen päätyttyä. Me saralla ei raportoida vaan epäonnistumisista, vaan niistä onnistumisista. Ja täällä työmaalla oli tosi hyvin hoidettu likasten työvaiheiden jälkien siivous ja muutenkin työjälki oli tosi hyvä. Seuraavasta videossa näet, miten me käytetään teknologiaa meidän töissä ja miten asiakkaat hyötyy niistä.